Tällään kiinni ja tällään. Onko se ei pikas? Voi piässä. Voilà! Tak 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 tak. Oh, okay, go. Okay, here. Go. Hyvä. Sitten. Joo. Voilà. Ihan rauhassa. She won't play, but she has little attitude, little. But for it goes, no problem. Joo, pikkasen vähän hermostunut. Ota taas samalla lailla sen sieltä, rauhoitat sen siihen. En mä tiedä. Kello. Latviina. Oi. She's very speed, huh? It's yeah. Good gymnastic. Yeah. Oh, super. Minun saatana. Irti, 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 irti. Älä anna ottaa. Riina. Hyvä. Hyvä, kiertäkää. Ai, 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 ai,